Suomessa on hyvä neuvolajärjestelmä, mutta joskus äiti tarvitsee muitakin rinnalla kulkijoita. Imetystä tulee suojella ja tukea niin pitkään kuin äiti sitä toivoo. Imetys on maailman luonnollisin ja ihanin asia. Älä hermostu, just äiti sanoo, että kun sä hermostut. Kuitenkin imetyksessä tulee eteen tilanteita, että se ei suju toivomallasi tavalla. Eli korva, olkapää ja lanti on nyt samassa linjassa, joten se on ihan hyvä asia. Syntymän vaikutus imemistaitoon voi häiriintyä pitkästä synnytyksestä, imukupin käytöstä, puudutuksista, vauvan sairaudesta tai rinnalla tapahtuneesta säikähdyksestä. Imetysohjauksessa havainnoimme imetyksen sujumista ja katsomme hyödyllisiä tekniikoita ja toimintatapoja. Imetys muuttuu lapsen kasvaessa. Esim. Taaperoikäisen imetys on erilaista puhkeavien hampaiden ja taitojen kehittyessä sekä liikkumisen lisääntymisen vuoksi. Ohjauksessa keskitytään vauvasi sen hetkiseen tilanteeseen ja ikävaiheeseen, lisäksi siihen liittyviin haasteisiin. Jos mietit maidon riittävyyttä tai päätät esimerkiksi jatkaa imetystä odottaessasi seuraavaa lasta, voit tarvita imetysohjaajan tukea. Kukin imetys loppuu tavallaan ja se voi tuoda esille monenlaisia tunteita. Kun tulee aika luopua imetyksestä, imetysohjaus on tukenasi. Jos kaipaat tukea imetyksen eri vaiheisiin, ota yhteyttä.